Hei kaikki meikäläiset. Haluan toivottaa teille hyvää tätä vuotta 2021. Vuosi on lähtenyt hyvin liikkeelle koronasta huolimatta. Tälle ei nyt mitään mahda. Mäkin olen nyt joutunut sitten olemaan tosi paljon etätöissä kotona, ja kun en mä ole sitten saanut lähteä matkustaa sinne Tampereelle, kun siellä on sitä koronaa kumminkin enemmän kuin meillä. Ja en mä halua muuta kuin sanoa, että pysykää kaikki terveinä ja toivottavasti nähdään pian. Mulla on teitä kaikkia ollut tosi kova ikävä, että nähdään. Heippa, toivoo Meitsi ry:n valtakunnallinen puheenjohtaja Jaana Noorund.